Harva eurooppalainen jalkapalloa fanittava pääministeri kykenee rakennuttamaan jalkapallostadionin omaan kotikyläänsä. Unkarin pääministeri Viktor Orbán onnistuu tässä. Hänen hankkeenaan tunnettu Panso-stadion vihittiin käyttöön keväällä maan edellisten parlamenttivaalien aikoihin ja Orbán istuu yhä tukevasti virassaan. Stadion ja sen yhteydessä toimiva Puskás Akatemia sijaitsevat pienessä Felksudin kylässä 40 kilometriä Budapestista länteen, sattumoisin vielä pääministerin kesäasuntoa vastapäätä. Jos kaikki kylän 1800 asukasta menisivät peliin, olisi stadionin paikoista yhä puolet tyhjillään. Az alapítónk Orbán Viktor miniszterelnök úr alapította, és elsődleges szempont volt a számára, hogy nem csak labdarúgókat, hanem embereket is neveljünk az akadémia és Magyarország labdarúgásában és a társadalomnak. Pääministerillä on stadionilla elinikäinen VIP-aitio nahkaisine istuimineen. Muutoinkin stadionin rakennusmateriaalit ja design ovat poikkeukselliset. Nimi Panso juontaa 50-luvulta ja maan jalkapallon kansallisikonista Ferenc Puskásista. Häntä kutsuttiin Espanjassa lempinimellä Panso, kun hän aikoinaan pelasi Real Madridissa. Akatemian yhteyteen on säilytetty suuren Puskásin perintö. Meglehetősen turisztikai szempontból nagyon látogatott lett a település. Stadiontúrákat szervezünk heti 2-3 alkalommal, de ez az igény szűkösnek tűnt. És mivel hogy ennek a infrastruktúrának ugye láthatólagosan is azért karban kell tartani, rendet kell tartani, működtetni kell, tehát nagyon sok helyi embernek munkát adunk és teremtünk ezzel. Puskás Akatemialla on oma joukkue ja stadionilla pelataan myös maan mestaruussarjan pelejä. Akatemian taustalla on Puskás-säätiö, jota Unkarin yrityssektori rahoittaa lahjoituksin. Unkarissa suhdetoiminta on tärkeää ja valtiolliset hankkeet haluttuja. Felksudin pormestarin rakennusyhtiö vastasi pääosin noin 14 miljoonaa euroa maksaneen stadionin rakentamisesta. Pormestari on pääministerin kaveri ja hallitsevan Fidesz-puolueen mies. Samalla hän on nyt myös Unkarin rikkaimpia miehiä.